Mitä töitä insinööri tekee Junttaanilla? Täällä meillä Junttaanilla insinöörit tekevät monia eri töitä. Että meillä on täällä eri organisaatioissa insinöörejä, niin tuotekehityksessä, hankinnassa, tuotannon esimiehenä, myynnissä. Että tämä on tosi laaja tämä skaala, että mitä töitä insinööri tekee Junttaanilla. Itse toimin täällä tuotannon esimiestehtävissä ja se on semmoinen tehtävä, että siinä ollaan paljon eri sidosryhmien kanssa tekemisissä. Ja jos ajatellaan ylipäätään insinöörikoulutusta, niin pelkkä konepuolen insinööri voi toimia näissä kaikilla edellä mainitussa tehtävissä. Että se ura, minne se sitten siitä lähtee etenemään, niin johtuu aika paljon siitä, minkälainen henkilö on kyseessä. Ja sieltä äidinmaidon kautta tullut sosiaaliset taidot, vai tykkääkö tehdä näyttöpäätteen takana töitä vai muuta. Mitä hyötyä on ammatillisista opinnoista insinöörin tehtävissä? Insinöörin tehtävissä ammatillisesta koulutuksesta on paljonkin hyötyä. Että yksi tärkeimmistä, mitä minä näen, on se, että pystytään käyttämään sitä ammatillista näkemystä, joka tukee siihen teoriaopintoihin loppupuolella. Että tiedetään, että mitä se on sieltä loppukäyttäjänkin näkökulmasta, ja varmaan pystytään omaksumaan sitä teoriaa helpommin, kun tiedetään suurin piirtein, mistä se opettaja siellä insinöörikoulussa sitten puhuu.